tää on just hieno kartta, kun täällä on tällä lailla, että saa seikkailla. Mun mielestä tässä juostaan turhaan ees takaisin kauheasti. Ehkä. Mä laajennan tätä. Jaa niin, hei katsojat muuten. Huomenna on suuri päivä. Tai no en tiedä kyllä onko enää huomenna siinä vaiheessa, kun te saatte tämän videon, mutta... Mutta kuitenkin aito ja oikea Minecraft julkaistaan. Niin, 1.0. Niin, se on kyllä aika hassua, että tää kuitenkin on 1.8.1, mitä me pelataan at the moment. Ja sitten yhtäkkiä tuleekin ykkönen. Se on, kato, se on beta 1.8.1. Niin, mutta on tää kyllä vähän hassua. No on se kyllä. Se pitäisi olla niinku 2. Version 2. Se ilmeisesti vaihtoi version numerota silloinkin, kun se meni alfasta. Ai niin, muuten varmaan vaihtokin joo. Kun kerran nyt on vasta 1.8. Niinpä. Totta, totta. Mä ostin kyllä peli jo silloin alfavaiheen aikana, mutta en mä muista ollenkaan. No mä olin kauhean pitkään kyllä, että no en osta kyllä tällaista Minecraftia. Että on ihan periseistä. Ja sitten tota noin, kun mä sain sen hienon tarjouksen, niin sitten että no kyllä mä nyt tolla hinnalla voin sen kokeiluun ottaa. Ja hyvin se pari kuukautta toimikin siinä sitten. No niin. Voi voi. Mutta sitten sit se sanoi itsensä irti. Loppu on historia. No, missä? Mä spawnereita jostain syystä. Hei, tule, eiku siis, pistähän vähän sitä teleport. Se pitäisi olla joku pikanappula, kuule. Täällä on paljon sikoja joka puolella. Mistähän johtuu? En yhtään kyllä tiedä. Missä sen tyypi? Mutta kivoja sikoja on kyllä täällä. Kyllä tykkään näistä sijoista. Mukavia ovat nämä sijat täällä. Ainakaan ei lopu ruokakesken. No niin. Löysin kananmuna. Totta, totta. Mehän voitaisiin itse asiassa siis rakentaa tota noin sinne 1.9 Let's Playhin niin tota noin talo tämmöisestä spawnereista. Voi ei. Ei kuulosta hyvältä tämä. Siinä voi viljelläkin ja kaikkea. No voi. Mut nyt tulee sitten tota no. Viljellä. No niin, mutta näitä sikoja voi viljellä. Niin. Missä hitossa ne on? Yhdet kengät. No kohta tulee ilta, niin missä aurinko. No vähän kyllä turhaa vedetään täällä. Menee kyllä hermo tähän hommaan. Mut mä oon löytänyt jo paljon salaisuuksia täällä. No mutta ei ole sitä mitä on laitit. Siellä pimeä paikka, pikkunen, jes. Timantti. Oh. Ei tullut puutseja sieltäkään. No eipä tietenkään. Oishan se olisi ollut liikaa pyydetty. Kivasti on aina liikaa pyydetty. Ne on tietysti just tiedä, että ne on piilotettu jonkun yhden dirt-blokin alle. No niin, tietenkin joo. Kun saa mutta kerran sitä tehdä. Ei mulla mitään lapioitakaan täällä kyllä on. Mutta siinä on se, että silloin se pimeässä etsiminen ei oikein ole. Niin joo, totta. Toimiva vinkki. Kohta tulee pimeä. Katsellaan sitten uudestaan. Kyllä meidän pitää löytää tyypin putsit. Älä spoonaile siellä putseja. En spoonaile putseja. Mitäs näpyttelet? Kivasti näpyttelin omia juttujani. Kerro, mitä näpytit. Ah, tää on se tyhmä luola taas. Mä menen katsoa tonne toiselle puolelle. Ai, mutta siinä on tommonen. Niitä ei saakaan, noitten ohi ei saa mennä. Niin niitten lumivipuri. Murmur sano murru ja murrutteli vain. Minä yritän täällä tuskissani kaivaa jotain. No kyllä minä täällä kuule etsis juoksen joka suuntaan koko ajan kauheasti. No nyt rupeaa aurinko sentään laskemaan. Että... Meidän pitäis mennä... Nää spawnerit. Niin mitä spawnereista? Ne häiritsee sitä pimeässä etsimistä, koska niistä näkyy valoa. Niin, totta kyllä joo. Eikö se olekin kivaa? Vähän haastetta peliin. Tele. Miten sä porttaa itse? En mä osaa, mä aina teen väärinpäin. /TP Moiras wildeem. Aina laitan väärinpäin. Älä nyt laita väärinpäin. Missä hitossa?
Jännää, hyvin jännää kyllä tämmönen. Ei niinku, ei niinku löydy. Ei löydy niinku, on piilotettu jonnekin tänne syvälle. Metsän uumeniin on piilotettu tommonen kiva, kivat pöksyt on siellä, jonkun pöksyt on siellä. Puutsit on siellä. On ne puutsit eikä pöksyt? Puutsit on. Niin, kivasti on puutsit siellä jossain piilossa. Kivasti liekehtelevät yöllä aina näkyvät kivasti kauas. Hyvin jännä semmonen liekehtivä pöksy. Mä luulin, että mä näin jotain liekehtivää, mutta se olisi sun spawneris. No tietenkin, minun hienot spawnerit, jännät spawnerit, ne siellä liekkiä lyövät, näkyvät pitkälle, tuovat valoa kansalle. Hyvin jännää tuo tuommoinen. Missä hitossa ne on? Missä sä oot? Niin monen monen vuoden jälkeen, miksi sä jätit mut? Ihan ite eksyit. En eksynyt. Olen ihan selkeässä suuntaviivassa. Missä sun suuntaviivassa on? Menen suoraan eteenpäin kivasti nätisti. Oikealla tiellä olen täällä. Kaidalla tiellä. Hyvin on kaita tietämä. Ehkä pitäis vaan mennä tuonne kaupunkiin riehuun. Tekemään jotain muita juttuja. Missata jotain. Sinä ei sun missit. Missejä. Kivoja missejä olisi kyllä kiva. Kiva tapailla missi. Enpä tiedä siitä. No missä sä oot? Täällä mä oon. Missä? Tele. Mä täälläkin oon taas sun. Tele. En tele. Kiif. Reite. Tele. On ihan melee. Melee on kyllä jännä juttu. Menevät läheltä taistelemaan aina. Vaarallisia vihollisia vastaan menevät aina liehumaan niitä vastaan. Ei löydy. Mikä paikka tää on? Siksi mä oonkin täällä uudessa paikassa, kun ei sieltä mitään löyty. Huijari. En mä mitään huijaa, kun ei sieltä löyty. Kivasti täällä menen. Faraon juttuja katselen. Toisten kultaa vien. Paljon blokkeja, woodiblokkeja täällä. Okei, ei löydet. Moi. Täällä on kompassi. Tarvitaanko me kompassia? Mikä paikka tää on? Tää on faraoiden luola. Missä sä oot? Niinku porttasin justiin tänne sun taakse. En näe sun. Oi siinä sä oot! Voi jännä, kun sä tulit katsomaan mua! Oliko ikävä? Hei, pieni. Smenks! Onko se joku pelintekijä? Meidän pitää vapauttaa tää, eiku siis palauttaa tää kulta johonkin. Mulla on kultaa. 3 kappaletta kultaa. Kato tämmösiä kivoja. Mistä sä tulit tänne? No kävelin tänne mukavasti, kivasti kävelin. No se jännä juttu, kun menee eteenpäin, niin pääsee uuteen paikkaan. Hyvin jännästi, kun laittaa jalkaa toisen eteen, niin löytyy kivoja alueita. Museo. Onko se ollut museossa? En ole täällä kyllä ollut. Remember this painting. It might be important. Missä on maalaus? Siellä on jännästi piilotettu maalaus. Here are the papers! Se on toi... Creeperi, heiku... toi. Jännästi, täällä ei creepereitä olekaan ollenkaan posauttamassa paikkoja. Papers. Mukavasti täällä mennään portaita. Portaat on kyllä hassuja juttuja, hyvin hassuja. Menevät ylöspäin tuolla puolittaisesti aina. Eivät kokonaan mene ylös, mutta... Meidän pitää löytää joku fun center. Missä sä nyt oikein oot? Siinähän sinä menet. Hyvin jännästi tuolla... Onks sä jotain hauska keskusta? Tuolle kovasti menet nopeasti paikasta toiseen. Hyvin jännä. Täällä on hyvin hauska paikka. No, ei ollutkaan kuin Twiggle Town. Täältä mä itse asiassa tulin täältä. Tuolla on hauska paikka. Kato, tulta on paljon. Missä olet? Oikein on hauska paikka tuolla.
Tuonne Mikä ollaan hitto? menossa. Kiva paikka on tuolla. Fun center. Tänne. Näet sä mut? Ei näytä fun centeriltä. Tämä on kiva paikka. Tänne ollaan menossa. Wii! Olisiko se 64 oliko? Älä ota dynamitti. Oho. En osaa kirjoittaa. Älä nyt spawnaa dynamiittia. Kiitos. Hei! Seit mun kaikki dynyt. Ei ollut ei kiva hajottaa tätä. Täällä on nappula. Nappula, paina nappula. Ei tapahtunut mitään. Joku palaa vielä jossain. Mitkine? Minä sä oot? Mennä etsi se hauska keskus sun takanassa. En mä tiedä mitä tuo teki. Mitä sä nyt hommaat? Kiitos. Hei! Sainpas. Älä nyt räjäytä. Tää on ihan kiva kartta, mutta mä haluan tehdä tää. Mutta missä on hauska keskus? No! Piti mennä hajottaa. Oli kivaa. Sain paljon blokkeja. Toivottavasti et tuhonnut mitään. En tuhonnut mitään. Aina sä syytät mua tuhoamista. Vähän pidän kivaa välillä. Räjäyttää. Kivasti pidän hauskaa välillä. Käy tylsäks tää aina ne juokseminen ilman mitään päämäärää. No kun hauska keskus. Fun center. Ei ole tämä keskus hauska. Mutta räjäyttely kyllä oli hauskaa. No varmasti. Ex-didine. Town hall. Did you saw that meteorite impact yesterday? No, I Älä didn't see it. Uutta questia, kun... Fun center. Täällä on dirttiä ja eggiä ja... Ei, kun tää onkin mun oma. Lolololololololol. Missä on hauska keskus? Hauska Lobster keskus on kadoksissa. He kato tuonne ylös pääse, tuonne on tie. Se on se paikka, ai, mistä se onkin me lobsteri, tiputtiin. Joo. Täällä on ei, mikä musiikkia. Iso? Kato, tuolla on joku iso juttu. Ai niin, tommonen. Toihan voisi olla eikö se ole se hotelli? Onko se kymppi vetoa, että se on hotelli. En lyö vetoa. Niin kuin mä voittaisin kuitenkin. On niin hyvä aina vetämään vetoa. Ei kun siis... Taitaa se olla hotelli. Missä hitossa se fun center on? No miten semmonen iso paikka voi olla kadoksissa? Se on tuolla ylhäällä tietenkin, he kato. Tuo iso juttu. Mikä? No etkö sä se, näe? Se me tiputtiin. Toi iso juttu. Mä oon jossain eri puolella taas kun sä. Siellähän se on. Se on toi majakka. Majakka. Miten majakka voi majakka ja perävaunu. Hassu pari ovat ne kyllä. Toinen on pitkä ja toinen ihan pätkä. Sä rupeet kuulostaa jo ihan siltä routalle. Kato nyt, se on vaan lighthouse. Se on vaan hämäys. Drinking well. Timantti. Kivasti hämäävät tässä, ne yrittävät hämäätä. On kyllä ärsyttävät rappuset, hyvin ärsyttävät. No parempi, että nää on semmoset peruskiertorappuset. No en tiedä. Apua, jumissa on. Small ships won't get stranded around here. Aha. Pyramid on tuolla päin. Niin joo, pitäisikö mennä sinne? Mennään sinne. Kato nyt suuntaa sitten, että kun tässä mennään ees taas, hus, niin tiedät minne mennään. Pyramidille. Nekin on muuten aika jänniä, ne pyramidit. Tuolla vai on pyramidi? Kun tuolla tavalla niinku ylöspäin menevät. Niinku siis miten alaspäin. No, mistä sen nyt kattoo, miten tykkää katella. Tää hyvin ovat jänniä. Ja kun ne rakens vielä noita ihan ilman tota noin niinku kunnon työvälineitä. Se oli kyllä aika hyvin tehty. Paljon orjatyövoimaa käyttivät. Tää on kiinni vielä. No, you may not destroy sand. Älä tuhoa sitä. Mistä sä ties? Mistä se ties? Totta kai mä tiesin.
tuolla joku pimeä paikka, jos se olisi se dark juttu. Mä en tiedä yhtään, että onko mä lähelläkään sitä luolaa, mutta... Miltä sieltä näyttää? Täällä on ainakin dirttiä. Paljon on kyllä hajotettavaa. Mukavasti saat rikkoa niitä siinä. Täällä on arkku. Löytyykö pöksyt? Ei löytynyt. Löytyy kananmuna, rautapalikoita ja tortseja. Rausara moora! Nyt rupee tulemaan ulkomaalaisia kirosana. Puhun kielillä. Ui, hyvä uskovainen olen, kun puhun kielillä. Kivasti kielillä puhun. Juttelen ihania. Jos sä haluat sinne taivaaseen, niin sun pitäisi tehdä nää questit. Note, you may not destroy gravel. No, come on, mistä se ties? Mistä se ties? Eli tää pitäis saa jotenkin tipahtamaan tänne tästä. Näin. Yhdessä mennään tänne taas uiskentelemaan. En uiskentele sun kanssa enää. Tää oli niin kivaa meidän kanssa yhdessä, kun mentiin tuolla. Varmasti. Piti sitten laittaa tommonen tohon, se ei välttämättä toimi sen takia. Älä nyt aina syytä minua. Vähän laita niin onnekin. Heti se tulee. No kun monet semmonen se aina on. Aina puhuu pahaa musta. Monesti hajottaa. Miksi tänne ei pääse tänne yhteen paikkaan? Sinne pitää löytää joku keino päästä. Maanalta kaivetaan. Mukavasti kaivetaan. Mennään tuonne Dorfmainiin. Voi kato kaivaa, kun tää on dirttiä. Hyvä huomio. Kaivapa siinä. No minäpä tästä näin kaivelen. Mä teen itselleni paremman lapion. No joo, ei tästä kyllä taida mennä, kun tossa on vähän muuta sitten. Kautta jos jostain kohtaa pääsee. Täällä on kyllä kiveä toi lattia vissiin. Jos jostain kohtaa pääsee. Ei tämä ei onnistu, ei. Ja sit on puuta tiellä, jos ei oo tota noin. Kautta jos jostain kohtaa. Sinä sun jostain kohtaa. Ei sitä tiedä, se voi olla ovela tyyppi. Ovelampi kuin me muka. On se mahdollista. Nyt en kyllä oikein usko. Me ollaan kyllä aika ovelia kavereita. Okei, se on ovela tyyppi. Hajotettiin sitten kaverin toi maa tosta. Tuo on kyllä hieno sydän. On kyllä mielenkiintoinen tuommoinen, jännästi tehdään kolmosella ja sitten tuommoisella jutulla. Kun katsoo tätä sydäntä, niin on kyllä mielenkiintoisen näköinen tuolla. Toisaalta siinä voisi kyllä olla niinku peppukin, tuossa kolmosta. Niinku, peppuja. Näen kyllä tuommoisen pepun tuossa kanssa, kun katsoo vähän tuolla sivulta. Toisaalta voi olla nuoli, että kolme on tuolla sivussa jossain. Hyvin mikä jännä, se talo oli, minkä päälle? Tuommoinen. Mikä se talo oli? Vai minkä päälle? Se, mistä me kaivettiin äsken niitä juttuja. Se oli Davidsonin house. Mutta mene sen lähelle, koska mä oon täällä kirjaston katolla. Ei, kun mäkin haluun tulla katolle ja haluunko tulla. No en tule katolle, kun ei minua koskaan haluta mukaan.